turvallisuussyistä jo paikalla. Ja nyt näyttää sille, että toinen saattaa joutua ottamaan vesiliitto lähellä siinä, kun on tuo lammakko hiukan edessä, mutta ehkä se rata vielä sen verran siirtyy. Siinä ensimmäisessä vaiheessa tosiaan lähdetään pystyasennosta liikkeelle. Ja kun merkki annetaan lähtömerkki, niin terä vaihdetaan, pudotetaan sahasessa alustaan, vaihdetaan terälaippa toisin päin ja terä kiinni. Se on oikeastaan se ykkösvaihe. Seuraavana on sitten tuo vaaterissa oleva pölkky, josta sahataan 3 kappaletta paksuudeltaan 30 milliä paksuja kiekkoja. Ja jos sahaus menee yli, eli tuohon lankkuun jää jälki, siitä tulee 20 sekkaa sakko. Eli varsin raju on se sakkoja, kun niin kuin aikaisemmin tuossa jo mainitsin, niin tuo kuori on kohtalaisen ohut ja se on aika lailla lähellä lankkua, että siinä pitää osata kohtalaisen tarkasti se sahaa vetää ylös. Ja jos kiekko jää kiinni, niin siitä tulee 15 sekunnin sakko. Ja niin kuin sanoin, 20 sekuntia siitä lankkuun sahaamisesta. Nila ja kuori saa jää. Ja sitten kolmas on pystypelkosta kiekkojen sahaus. Ja siinä sahataan niin ikään 3 kappaletta 30 millin paksuisia kiekkoja. Ja jos tuo pölkky kaatuu, saha on pudotettava maahan ja sen jälkeen nostettava pölkky pystyyn ja otettava se sahausvaihe uudestaan. Ja jos tuo ulkokehä, eli kiekko jää alle 30 millin vahvuiseksi, niin siitä tulee 20 sekuntia niin ikään sakkoa per kiekko. Eli nämä sakot tässä näyttää olevan aika paljon tuntuisia. Sitten on kiekkojen sahaus tuosta paksusta pölkystä, jotka ovat tässä vaakassa. Kolmas sahauspaikka. Ja siitä saadaan niin ikään 30 millin kiekkoja. Ja jos tuo kiekon vahvuus tai sahaus epäonnistuu, niin sitten 20 sekkaa siitäkin tulee sakkoa per kiekko. Sitten on karsintavaihe viimeisenä ja se kiivain vaihe. Ja siinä yli 5 millin oksan tyngestä tulee 10 sekunnin sakko. Eli tää on hyvin tämmöistä, sanoisiko tämmöistä EU-voittosta, sakotusvoittosta tämä sääntöviidakko näin äkkiä, kun katsoo ei-ammattilaisena, mutta onhan täällä ammattilaiset sahaamassa, että vaikka minä nyt en näistä paljon ymmärrä, niin joka tapauksessa herrat ovat tottuneet tekemään tarkkaa työtä ja hetken päästä sitten vielä kerron, ketä tähän on osallistumassa. 2 erää siis on tuossa, 2 paria sahaamassa ja suoraan ajan perusteella ratkaistaan. Minä olen seurannut tässä vähän toisella silmällä, niin täällä on sihteeristä lähtien näillä niin kisajoukkueilla konsanaan niin avustajat mukana ja pitävät vähän noille sahureille, metsureille, onko se valmennusta vai jöötä vai mitä se on? Se on semmoista sparrausta. Kyllä, kyllä. Viime hetken neuvoja, aivan oikein. Tässähän on tosiaan 2 erää ja ensimmäisessä erässä esitellään vielä myöhemmin, mutta ovat Klaus Oinonen ja rata 1, joka on siis tämänpuoleinen rata ja rata 2 on Vesa Kurki. Toisessa erässä sitten Pentti Paananen ja Antti Oksanen. Eli ovat kaverit, jotka ovat täällä olleet ennenkin. Ja voi. Tämä on ykkönen. Tämä on ykkönen. Sieltäkö se lähtee? Tuolta lähtee, mutta tämä on ykkösrata tämä. 4 miestä kun selittää, niin minäkin ymmärsin, että ykkösrata on se, joka on minusta kauimpana. Ja kakkosrata on täällä lähimpänä. 5 miestä kun selitti, niin sitten 1 ymmärsi.
Mutta siitä näitte, miten vaikeaa toinen toiselle selkeästi selittää, mikä itse hämärästi ymmärtää. No niin, ja varmaan tässä voi näistä kilpailijoista kertoa myös. Ei siihen mitään estettä ole. Ja nämä ei ole nyt missään aakkos- eikä paremmuus- eikä muussakaan järjestyksessä tässä vaiheessa, vaan siinä järjestyksessä, kun on tähän tullut printattua. Ja aloitetaan sitten vaikka ykkösradasta ja Klaus Oinosesta. Ja hän on Husqvarnan miehiä, eikö niin? Lieksan miehiä. Ollut 20 vuotta käynyt Ranualla, että se on saatu, autohan on saatu olla tänne ikuisena vaihe joka vuosi, niin se ei osaa, mutta sinä olet täällä käynyt ja tiedät on tutut. Mikä tänne Ranualle saa? Osaamisesta, niin on sitä varmaan 30 vuotta käyty ja varmaan rupeaisi ikään tekemään niitä tetkussia, jotta jos on, että se plussi osuu heti paremmin kuin minä tämän, mutta vielä tänne oma osaavuttu ja se on just se tuo perineitä pitkälti niin lomareissu vähän ruokassuhteessa tuossa omanikaisessa samalla ja ainakin yleensä tämä sahamukka ja markkinoiden päätteeksi, niin pikkasen aina pärrää olla tänne Ilmaisessa ja sanomaan. Tervetuloa, hienoa, että olet tulleet tänne ja on tuossa parraaja valmentaja mukana, niin mikäpä siinä. Niin ne nykyiset muutkin, kun lähtee lomalle, ne ottaa läppärin mukaan tai mikä niillä työvehe onkin, niin sinulla on tuo saha sitten. Olet siis Lieksan miehiä yli 20 vuotta täällä ollut ja joitakin voittoja Ranualla myös 2014, toinen sija 2014 oli toinen sija ja 2016 SM-kilpailussa 4. sija. Onko nämä nyt niin ne tuoreimmat ja ehkä keskeisimmät tällä haavalla? Mutta mitalia on kotona kovasti. Joo, selvä. Ja otetaan seuraavaksi sitten Vesa Kurki. Ja hän on Johnsonin miehiä niin ikäiseltä Pohjois-Karjalasta tai Ilomant sieltä viimeisen päälle. Ja hän on motomiehiä, mutta sitten kun moto hyytyy, niin tällä sitten jatketaan niin. Joo. Oletko sahamiehenä ollut ennen motohokeasta? Oliko tuo tuottavuudessa? Mutta harjoitteluaika oli siellä sitten 20. Ja sulla on SM-kilpailuista tänä vuonna 3. sija. Ettei aivan harjoittelija enää, niin minä väikkään. Se on aivan tuurilla. Hienoa. Ja MM-joukkueen jäsen 2016 kisalton puolessa tänä syksynä. Minkälainen joukkue sinne Suomesta lähti? Siinä se on meillä 2 kilpailua huippukavereita, että tehdään harjoituksen huippupisteitä. Joukkueella Suomessa niin on huippukavereita. Paljon siellä on kilpailijan tuollaisessa MM-tason kisassa noin suuri? Se on noin 28 keskimäärin. Hyvä, ettei vielä niin paljon, niin joutuisi tyhjentämään koko tori, että saataisiin sun lamput hyvin. Hienoa. Tervetuloa ja toivotaan hyvää kisää. Jatketaan tätä esittelyä varmaan tässä nyt eteenpäin ja kun heidät menee tuonne radalle nuo Klaus ja Vesa. Seuraavana Paanasen Pentti. Nuori mies, mutta usein Ranualla käynyt, eli että vanha Ranualla käynyt. Ja Husqvarna on hänen sahamerkkinsä Viitasaarelta, konealan yrittäjä ja sitten tulokin on vähän niin, että koneet hyytyy, niin sitten saha otetaan avuksi. Onko sulla lomareissa tuossa sama? Kyllähän se tänne on matkaa näitäkin se 6 se merkitsee, että hän on kesällaan ja antoi se hyvän Näkyy ja Viitasaaresta sen verran, että on kuitenkin maamatkaa, ettei tarvitse olla niin veneitä eikä muuta tämmöisiä verkkoja, että tuli tänne päässä. Sulla on yksi voitto täältä 2009. Sitten oli Ivalosta 2012. Joo, täältä on voitto 2014. Ivalon voitto 2014. Ja tää on nyt sitten juhlakisa täällä. No sekin vielä. Ja mukana siis jopa Kerta. 9 starttia, joista 2 voittoa ja 3 kakkosia. Eli näyttöjä riittää tälläkin miehellä vaikka mihin lähtöön. Ja
Konnevedellä on ollut 2. heinäkuussa 2016. Joo, selvä. Ja tänään oli sitten tavoitteena 4. sijaa parempi, eikö niin? Eli virheitä kova suoritus. Mielellä aika pienessä ajassa. No eihän näissä tuntipalveluilla, ei näistä tuntihommia teillä. Joo, hyvä, kiitos. Ja sitten Oksasen Antti. Ja Husvarna kainalossa Hankasalmelta tulee mies. Savolaisia siis Savon mies. Kyllä, kyllä. Ja sinulla on 4 voittoa viimeisen 2013. Joo. Just joo. Ja Konnevedellä on voittoja tullut 9. Joita näyttöjä löytyy täältäkin, ei tarvitse selittämällä ottaa tuota suoritusta tuolla. Ja parikymmentä kertaa käynyt täällä ja 2014 tuleva 14. 4. sijaa, eli sieltä kärkipäässä on keikuttu joka vuosi. Harjoitteletko muuten sahausammattihommien ohella vielä itse kilpailussa? Ikinä kyllä se jotain jos sulla on harjoitteluaikaa takana tuon sahan kanssa, niin joku 10 vuotta. 30 vuotta sitten oltiin kisaa, mutta 50 vuotta metässä yhtä. Joo, että sinä olet ollut havuilla useammin kuin meikäläinen tuolla sohvan perällä tai lakanalla. Kyllä, kyllä. No et kysy enempää tuosta, sehän voisi olla mistä se on seuraus, mutta siitä ainakin, että siellä viihtyy ja tykkää siellä metsässä olla ja työskennellä. Hyvä. Joo, tervetuloa. No niin, tuossa tuli ainakin päällisin puoli nyt kilpailijatkin käytyä esiteltyä ja seuraavana sitten odotellaan vaan valmiuksia siihen, että ensimmäinen erä pääsee käyntiin ja siinä Vesa Kurki on tällä Kurtamon puolella ja ykkösrata Klaus Oinonen tuolla. Täällä se on kauempana eli siellä yleisön puolella. Sahojen lämmittäminen on oikein 5 sahat vaatii vähän aikaa, että ne käy tasaiseen. Ja varmasti. Sitten luultavasti valmistaudutaan itse suoritukseen ja Kalervo Petäjärvi siellä lienee sitten antamassa tuota lähtömerkkiä. Ja miehet ovat tolpillansa pystyssä ja saha maassa, josta tuo suoritus sitten alkaa. Ja tehtävän nimi oli se laipan käännö. Ja tässä puhutaan terän vaihtosta, kyllä siihen toinen terä tulee. Niin, kellomiehet on valmiina ja siitä lähti liikkeelle. Terän irrotus ja uudelleen kiinnitys. Ei siinä monta sekkaa mene. Sopiva kireys.
Hienot suoritukset ja jotain suurempia vaikeuksia. En ainakaan huomannut, että saataisiin hyvin käyntiin. Ja nyt sitten tuomarit käy katsomassa nuo pelkut. Sai suorituspisteet tuolta mahdolliset sakkopisteet. Mitä siellä on sitten virheitä säännöstä poikkeaa ja virheitä mahdollisesti tullut. Kyllä niin, että siellä on molemmat tahat lämpöisinä ja valmistaudutaan aika pian sitten tuohon starttiin. No niin, onko Antti valmis? Pentti valmis? No niin, siellä miehet pystyyn ja saha maahan. Ja kun Kalervo läppää käsiä yhteen, niin silloin lähti liikkeelle ja terälaippa kääntyy varsin vinhaan. Ja siellä jo Saha keikkui nyt aika komiasti tuossa karsintavaiheessa varsinkin käsissä. Saattais siinä, päästäisikö me Vimo alle 5 minuutin, saataisikö me tuon karsinta? Vähän ehkä tuossa terävä kotaan. Niin, kirveellä sitä voisi yrittää, mutta siitä kyllä on polvet vaarassa siinä. No niin, ja siellä lähti. Siellä vielä harjoittelua aikana. Se oli niin sanottu jälkiharjoittelu. Ei ole mökkitakaa ja niitä on paljon. Ei me saada kyllä käyntiin. Mikä on sulla kun 2 vuotta, mutta niin. Minä nyt Miten sinä pääset tuolta pois? Miten sä pääsee pois? Mikä se? Lupaako tuolla tulla? Joo. Mitä sinä?
Niin on nostettu. Niin, pääsi se on. Avahoille. Mitä Eli? No niin, ja täällä on laskutoimitukset moottorisahauskilpailun osalta tehty ja päästään palkintojen jakoon. Onko se niin, että Pentti on tuolla autolla vielä? Loppuvalmennus on vaihtamassa tietysti kuivan paijan päälle. Se on ottanut jännityksen kannalta, että odotellaan nyt sen verran. Siellä on hiukka virhepisteitä tullut, eli yhtään täysin puhdasta suoritusta. Ei kun on yksi täysin puhdas suoritus, kyllä. Ja kun tuo tavoiteaika oli, että jos oikein hyvin menee, niin minuutin alitus, niin ilman virhepisteitä paras aika on 1:006, eli reilusti yli minuutin meni sekin. 0,06 yli. No joo, se voi olla, että siinä on ajanottajan peukalo ollut vähän myöhäisellä. Laitetaan se ajanottajan piikki, kyllä se voi sanoa, että se on minuutin aika. Ei tässä nyt oikeastaan pahasti minuutin päälle aikoja ollutkaan. Ja toinenkin aika ilman korjauksia on 1:090, eli 9 sekuntia päälle, ei paha sekään. Ja 1:049 on, siellä olikin hiukan nopeampi aika vielä ilman korjauksia, eli kyllä ne aika lailla minuutin pinnassa on yksi aika sitten 1:27.3, eli varsin 1,5 minuutin alle sitten heikoinkin. No niin, ja aloitetaan palkintojen jako. Valmiudet taitaa olla kaikilla, ja ensimmäinen on Pentti Paananen 1:06 ja karsinnasta ja ilman terää vielä tuo saha. Joo, 10 sekkaa tuli tuolla, yksi oksan tappi jäi hiukka pitkänlaiseksi, mutta aika lailla nappisuoritus melko lailla. Käydään sitten vähän fiiliksiä tuossa vielä, kun on palkinnot jaettu. Ja kakkosena Vesa Kurki ja 1:24.9 ja siellä tuli tuolla lankulla sahauksessa pikku raapusu, 20 sekkaa sieltä aikaa. Joo, muutenhan se olisi ollut tietysti, no joo, kova aika joka tapauksessa. Kolmantena Klaus Oinonen 1:27.3 ja se oli virheitön suoritus, huolellista työtä. Vaikka sanoitkin, että se alku meni vähän hankalaksi, niin hyvin katsoa meni. Ja melkein sama aika sitten on täällä neljännelläkin Antti Oksanen 1:29 ja siinäkin lankkuun sahaus sitten tiputti tuon suorituksen tuonne nelospaikalle. Ja näin järjestys on ratkennut ja aloitetaan nyt sitten Pentti sinusta. Sähän meni oikein rapiasti yli minuutin, vaikka se oli alle tarkoitus mennä. Ei jaksa enää. Jaa, sulla niin, mutta on se minusta hyvin, kun sulla ei ollut laippaa tuossa ollenkaan eikä terää. Se oli ihan keveyden vuoksi. On se kätevämpi tosiaan liikutella ilman sahaa. Saa terää. Kyllä. No joo. Ja, no niin, ootko tyytyväinen itse? No, tänä päivänä en parempaa pystynyt, että kaikilla kunnioituksella niin kaverit oli parempia ja paremmin niissä olisi voinut mennä, mutta ihan tyytyväinen on tulokseen. Sahorit on kovia ja
tänään en pystynyt parfaa sen, niin tulos on tämä mikä on. Ei se ole huono tulos, ei. No niin, ja sulla niin kuin sanoitkin, niin tuli vähän lankkuun naarmo, muuten olisi ollut kova sana. Kyllä muuten ihan hyvin tyytyväinen olisi ollut, ilman sitä. Joo, ja se on vanha lankku, ei sitä kannata surra enää, kun se on sahattu mikä sahattu, niin otetaan ensi vuodeksi uusia lankkuja. Selvä, joo, onneksi olkoon. No niin, ja sulla on ja Malia tässä tyhjänä tosin, mutta hyvä suoritus, otti itse tyytyväinen. No kyllä olen tyytyväinen, mutta voittoa tuli hakemaan, en ole voittanut kertaakaan täällä, mutta 2- ja 3-kiloja on tullut, että kyllä tämäkin tyydyttää. Kovaa sahaamaan. Niin, tietenkin on. No se, siitähän jää semmoinen jano päälle, että sitten ensi vuonna tulet uudestaan, niin haalaat ehkä vielä jonkun kaverinkin tänne, niin saadaan useampi erä. No totta kai tullaan ensi vuonna. No niin, sepä hienoa, että kisa jatkuu ja tämä on perinteinen, en tiedä kuinka monta vuotta tämä on kaikkiaan täällä ollut, mutta sinä olisit Pentti parhaiten ehkä muistaa. En muista 10 vuosi oli mulla tämä, mutta uskoisin, että 31 kertaa ehkä voisi olla. Ai 33 kertaa, joo. Eli 33 kertaa. Sinä olet melkein neitsyt tässä porukassa, kun 10 kertaa vasta käynyt sillä lailla, että sisäajon vaihe. Aivan oikein. No niin, hienoa. Onnea nyt näille herroille ja kiitos hienosta suoritus. Älkää lähtekö vielä. Sitten on lisäpalkintoja hiukan vielä. Pikkusen hilloja. Tämä on Hillatytön ojentamia, mutta ei hänen keräämiään vielä, kun hän vasta eilen tuon pokaalin sai. Tai tuon viitan. Makuhillat tuossa kotimatkalle sitten ja saa tuo energiavajausta paikata. Niin, sitten saa vielä valita lisäpalkinnon ja Pentti on tehnyt Hillatytölle tommosen oman lypsyjakkaran, niin se voi, tai hillajakkara tuolla voi suolla sitten ja voitti, ilman kun se on tehnyt niin huolella tuon voittajataulun, niin teki itselle, joo. Kyllä, joo. Katoppa kälmä. No niin, siitä lähti lisää sahaa matkaa ja porakone ja niin poispäin. Näitä suorituspalkintoja. Kaikki ne vaikuttaa työkaluilta, se on kyllä paha juttu. No ei saunavehkeet, ei ole varsinaista työkalua. No niin, lämmin ilmapuhallin. Selvä. Kiitoksia osallistumisesta, kiitoksia. Tervetuloa uudelleen ja täällä vielä muutama sana tulee sitten kilpailijan taholta, ole hyvä. Joo, minä olen perinteisesti aina kiitellyt tällä kuulemma käyty ja arvelijat eipä perinteistä poikkea tänäkään vuonna ja sponsoroille Pentti pois. Perinteisesti niin sponsoreja kiitän, tässä olet ollut kovasti mukana taas tässä kisassa ja tänä vuonna se näkyy kanssa mukana tämä olo hyvin. Samoin järjestäjät olette jaksanut tosiaan niin kymmeniä vuosia tätä perinnettä pitää, niin sehän on hyvä asia. Niin kuin tuossa oli järjestäjien puolelta puhetta, niin oli tuepetä siitä, jotta ensi vuonna niin saataisiin enempi porukkaa ja siihen on kyllä potentiaaliset mahdollisuudet, että sitä tulleekin. Tänä vuonna niin terävimmän kärjen puheessaolo näkyy, ne on valmistumassa kovasti tuonne MM-kissuun puolella varten ja eivät lähteneet sen reissuun mukaan. Yhtyn näin järjestäjiin toivomuksiin, jotta meitä olisi ensi vuonna vähän isompi porukka ja näitä paikallisia vähän kopuksen Ossi tuli vähän sitä mieltä, että ensi vuonna saattaisi ruveta oikeasti kamppuun panemaan ja sehän olisi hyvä asia. Omasta puolestani yleisölle ja järjestäjille kiitos. Kiitoksia. Moottorisahausosio tämän päivän osalta ja näiden hillamarkkinoiden osalta on ohi.